mutta minä ainakin uskon häneen ja hän on antanut henkensä minun asumaan. Ja tämä henki todistaa, että Jeesus on Kristus, hän on voideltu Jumalan sana. Ja Jumala haluaa tulla asumaan sinuun ja tämä sana haluaa tulla sinussa eläväksi ja toimia niin kuin Jeesus toimii. Hän välittää aina ihmisistä, sairaista, syntisistä. Hän haluaa antaa vapauden, toivon ja tulevaisuuden. Mä haluan ennen kaikkea painottaa sitä, että hän on hyvä Jumala ja hän todellakin kaipaa päästä yhteyteen sinun kanssasi. Kaipaa saada tulla sinun Jumalaksesi ja sinun Herraksesi. Ja me täällä olemme valmiina, jos sinä haluat ja tarvitset rukousta, että Jumalan henki koskettaisi sinun sisimpääsi ja saisit syntisi anteeksi, niin me voidaan rukoilla täällä yhdessä. Mutta sinä voit myöskin rukoilla kotonasi ja pyytää, että Jeesus Kristus, tässä olen, astu minun elämääni, anna minulle syntini anteeksi. Tahdon antaa elämäni sinulle, uudista ja muuta minut Jumalan kirjeeksi. Anna minun olla sinun lapsesi. Koska Jumalan lapseksi ei kasveta, vaan Jumalan lapseksi uudesti synnytään ylhäältä. Ja sen jälkeen Jumala antaa sinulle kasvun hänen tuntemiseensa. Se on ihan samalla tavalla niin kuin ihmisten maailmassakin, kun vauva syntyy tänne, niin vauva kasvaa. Vanhemmat kasvattavat vauvaa. Tai kuka muu sitten kasvattaakin, toivottavasti vanhemmat. Mutta kun Jumalan lapsi syntyy tähän maailmaan, niin Jumala itse, kaikkien maailman suurin, valtavin Jumala, joka sanoo, että hän on kaiken yläpuolella, että Jumala on henki ja meidän tulee olla alamaisia Isä Jumalalle. Ja sä et voi olla alamainen Isä Jumalalle ennen kuin sanat elämäsi Jeesukselle, joka on poika, hänen poikansa. Ja tämä on sydämen uskoa ja suun tunnustamista. Ja jos sä luulet, että me ei tehdä mitään muuta kuin saarnata täällä kadulla, niin sä erehdyt. Me jokainen eletään elämää Jumalan lapsina siellä, missä me olemme ja liikumme. Mutta me haluamme myös tulla tänne kadulle kertomaan, kuinka hyvä hän on, kuinka hyvä Jeesus on. Ja Jeesus itse sanoi, että saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Me teemme justiin sitä. Ja jos sä ajattelet, että me ollaan tyhjiä, niin te saatte ajatella niin. Mutta Jeesuksen oma sana on, että kertokaa Jumalasta ja hänen valtakunnastaan. Ja sinulle tämä on avoin, kun annat elämäsi Jeesukselle. Kiitos Aila. Todella haluamme olla tänään täällä koskettamassa sinua sanoin ja todistuksin. Haluamme pysäyttää sinua, että sinulla olisi tieto, mitä todella Jumalan sana haluaa sinulle sanoa. Raamatussa on sellainen paikka kuin Johanneksen evankeliumi. Se on yksinkertainen paikka. Siellä sanotaan näin, että sillä niin on Jumala maailmaan rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Niin kuin Aila tuossa juuri kertoi, että Jumalan lapseksi todella pitää syntyä, ei siihen ikään kuin opiskella tai kasveta, niin sinun täytyy todella tulla Jumalan hengen kautta Jumalan omaksi. Meidän kansankirkkomme ja monet uskonnot opettaa, että kun sinä liityt johonkin, sinun nimesi kirjoitetaan jonnekin arkistoihin tai kirjoihin, niin sinä olet ikään kuin sitten taivas kansalainen, mutta tämä ei ole Raamatun opetus ollenkaan. Raamattu ei opeta tällä tavalla, että ihminen voisi jonkun instituutin tai jonkun opinnon tai jonkun koulun kautta periä Jumalan valtakunnan. Jumalan valtakunta siis peritään uudesti syntymisen kautta sillä tavalla, että Raamattu sanoo, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antaa voimaa tulla Jumalan lapseksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Ihmiset tulee siis todella uskoa Jeesuksen nimi. Ihmiset tulee uskossa vastaanottaa Jumalan poika henkilökohtaisesti. Raamattu kertoo, että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja se on iankaikkinen elämä Kristuksessa. Iankaikkinen elämä on jokaisen elettävä. Tämä on sellainen ikään kuin vähän peloittava sanoma. Tietysti me julistamme teille ilosanomaa siitä, että Jumala on sovittanut Kristuksessa sinun syntisi. Mutta ystävä, ellet sinä vastaanota Jeesusta elämääsi,
sinä kuitenkin elät ikuisesti, mutta silloin tuolla pahemmalla puolella. Raamatussa sanotaan näin, että kaita, kapea tie, se vie elämään, harvat ovat, jotka sen löytävät. Mutta se tie, joka on lavea ja monta siellä kulkee, voisiko sanoa, että monta hyppiä on tuolla lavealla tiellä. Siellä varmasti on kaikennäköistä röyhylää siellä lavealla tiellä ja se vie kadotukseen. Lavean tien kulkijat kulkevat siellä maailman ilossa haljenneiden kaivojen lähteillä ja sitten he päätyvät kuitenkin tuhoon. Jumalan tie, tuo Kristustie, se on kaita, kapea polku. Minkä takia tuo Jumalan tie on sitten niin kapea? Monet ihmiset täälläkin sanovat, jopa muuten kristitytkin sanovat, että kyllä minä haluan elää täysillä tämän elämän. Kapea tie, kaita, pieni ahdas portti, muuten siellä ei elämää eletä täysillä, vaan tuo tie kuljetaan sydämellä. Sydän on sellainen nyrkin kokoinen möykky, ja Raamattu kertoo, että sydämestä lähtevät kaikki murhat, haureudet, saastat, aviorikokset, kaikki lähtevät siis tuolta sydämestä. Mutta ystävä, kun sinulla on sydämessä Jumalan poika, sinä kuljet tuota sydämen tietä, niin se on tuo kaita, kapea tie. Raamatussa sanotaan näin, että joka minun ja evankeliumin tähden kadottaa elämänsä, hän löytää sen. Joka siis kadottaa elämänsä tässä ajassa Kristuksen tähden, hän on löytävä elämän. Ja miten tuo elämä sitten on uusi? No se on hengen, Raamattu sanoo, että se on hengen uudessa synnyttämässä olotilassa oleva elämä. Synnin palkka on kuolema, sanoo Raamattu, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Kristuksessa. Jumala sanoo sanassa, että minä olen pyhä. Ja sitten hän vielä lisää, että olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä, sanoo Herra. Kukaan ei voi tulla Jumalan valtakuntaan omien tekojen, saasteiden, ei omien töiden kautta. Raamatussa sanotaan, että hyvät teotkin ovat kuin likainen vaate Jumalan edessä. Ne eivät kelpaa Jumalalle. Jumalalle kelpaa vain sydän, joka on pesty Jeesuksen Kristuksen sovintoverellä. Vain tuollainen sydän voi, ystävä, tulla Jumalan valtakuntaan.